No niin, olen tässä aloitellut 309a kohtaa. Pikkasen huono oli tuo ensimmäinen kynä ja vaihdoin paksumpaa, mutta olen kakkosella jakanut ensin puolettain tämän, saanut miinus eli juuri 3 per 2 tuonne oikealle puolelle. Ja sitten katsotaan taulukkokirjasta sinin kohdalta, mitä arvoja tuo miinus eli juuri 3 per 2 vastaa. Huomataan, että tuon sisäpuolen täytyy olla 4 pi per 3 plus n kertaa 2 pi, tai sitten toinen kohta, mistä löytyy tuo sama arvo, on 5 pi per 3, eli miinus pi per 3 on 5 pi per 3 plus n 2 pi. Tämän jälkeen siirrellään kaikki, mikä ei sisällä x tänne oikealle puolelle. Eli tuo ensimmäinen vastaus x on 4 pi per 3 plus pi per 3 plus n 2 pi. Eli yksinkertaisesti x on 5 pi per 3 plus n 2 pi. Ja sitten toiselta puolelta siirtyy toiselle puolelle pi per 3, eli x on 6 pi per 3, eli 2 pi per 1 plus n 2 pi. Eli tuo 2 pi tuossa näyttää olevan sama kuin tämä alku täällä. Eli tuossapa ne ratkaisut on, jos vielä siistii sitä vähäisemmin. 5 pi per 3 plus n 2 pi, tai sitten tuo x on n kertaa 2 pi. Nuo kaksi ratkaisua sieltä löytyy.